Tervetuloa Turun helluntaiseurakunnan rohkaisua psalmeista lähetyksen pariin. Tänään meidän edessämme on ehkä Raamatun tunnetuin psalmi, psalmi 23, joka alkaa sanoilla Herra on minun paimeneni. Tänään kiinnittäisin huomiota sen psalmin jakeeseen 4. Vaikka minä vaeltaisin kuoleman varjon laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinun väkevä kätesi ja paimen sauvasi lohduttavat minua. Tietyssä mielessä me elämme jokaista päiväämme kuoleman varjon laaksossa. Tilastojen mukaan tässä maassa vuosittain kuolee suurin piirtein 50 000 ihmistä. Nyt me elämme tämän koronaepidemian keskellä ja tiedämme, että kuollon uhreja on Suomessakin ollut jo useita. Ja se on ehkä lisännyt sitä kuoleman varjoa, jonka keskellä sekä meidän kansakuntamme että koko globaali yhteisö elää. Täällä Davidin kokemus oli se, että vaikka hän elää kuoleman varjon laaksossa tietoisena siitä, että tämä ajallinen elämä jossakin vaiheessa päättyy, jokin päivä tulee olemaan jokaisen meidän elämämme, ajallisen elämämme viimeinen päivä, niin hänen kokemuksensa sen keskellä, tämän tietoisuuden keskellä on tämä, että minä en pelkää mitään pahaa. Ja sillä pelottomuudella kuolemanvarjon laaksossa on vahva perusta. Hän sanoo niin, että se pelottomuus ei ole kotoisin hänestä itsestään, eikä se ole hänen omaa pyrkimystään pelottomuuteen, vaan se johtuu siitä, että hän tietää Jumalan olevan kanssaan jokaisena hänen elämänsä päivänä. Minä en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Jos me olemme ottaneet Jeesuksen vastaan elämäämme, jos me seuraamme häntä ja haluamme elää hänelle, me tiedämme, että Jumala on meidän kanssamme jokaisena päivänä. Hän on meidän kanssamme silloin, kun meillä menee kaikki hyvin. Hän on meidän kanssamme silloin, kun mikään ei mene meillä hyvin. Hän on meidän kanssamme silloin, kun me olemme terveitä. Hän on meidän kanssamme silloin, kun me olemme sairaita. Hän on meidän kanssamme silloin, kun me ylitämme kuoleman virran itse kukin meistä vuorollaan. Jumalan läheisyyteen perustui Davidin pelottomuus. Ja sama jumalallinen apu on tarjolla meidän elämäämme Jeesuksessa, Kristuksessa. Hän on kuoleman voittaja, ylösnoussut ihmeellinen kuningas. Rukoilemme. Isämme, kiitämme sinua siitä, että meidän ei tarvitse Jeesuksen omina kohdata yhtäkään elämämme tilannetta tai päivää omissa voimissamme. Me kiitämme sinua siitä, että sinä itse olet meidän kanssamme kaikkina meidän elämämme päivinä ja sinä olet meidän kanssamme myös silloin, kun itse kunkin meidän ajallinen elämämme päättyy ja me saamme nähdä sinut sellaisena kuin sinä olet. Me kiitämme ja ylistämme sinua, Jeesus. Aamen. Siunausta sinulle juuri tähän päivään ja tervetuloa taas huomenna rohkaisua psalmeista lähetyksen pariin.